albumilta. China Cool on biisin nimi ja video kuvattiin Korkeasaaressa, hylätyssä karhunlinnassa. Siitä tulee, se on ihan pimeä. Se on hienon näköinen video. Kuvaussessiot kesti aika kauan ja sulla oli pieniä rajoituksia, että mitä siellä karhunlinnassa sai tehdä. Kerro vähän jotain kommenttia. 14 tuntia kuvattiin ja mulla oli tosi kylmä jälleen. Ja siis mä olin nukkunut 45 minuuttia, että sellainen seisaltani niin nukuin siellä seinää vasten yhdessä vaiheessa. Okei. Sun videossa ja muusassa niin tanssi on aika vahvasti läsnä ja niin on tänkin päivän yhtenä niin kantavana teemana ollut, niin mitä tanssi sulle merkitsee? No mä olin, silloin kun mä olin pienempi kuin nyt, niin mä olin Kankaan päässä tanssiryhmissä, mutta mä olin aina ainut poika. Ja sit mä en päässyt nyt pukuhuoneisiin, vaan mun piti aina vaihtaa käytävällä kaikki treenivaatteet. Ja mä oon pienet asti tanssinut ja tanssi on ihan mahtava harrastus, joten oli tosi mahtavaa, että pääsin tuleen tänne. Varsinkin kun mulla ei oo pakko paljon tämmösiä alaikäiskeikkoja, niin ihan mahtava tulla esiintyä teille tänään. Pystytkö sä nimeämään jonkun oman esikuvan niinku tanssijoista tai artisteista, jotka niinku tanssin kautta suhun on eniten vaikuttanut? No kyllä, se Britney aika hyvin vetää silloin kun ei oo tekemässä jotain muuta pahaa, niin sehän on ihan mieletön tanssia. Aivan. Lopuksi mä haluaisin vielä kysyä sulta sellaista, että lähdet aika nuorena New Yorkiin ja niin pientä vinkkiä tälle porukalle, että mistä se rohkeus vaihtaa maisemaa ja tarttuu uusiin kuvioihin? Mistä sä itse se löysit? No, mulla on vähän semmoinen kapinallinen, että jos mulle sanotaan, että älä tee jotain, niin sit mä teen. Niin mulle sanottiin, opento-ohjaaja sanoi, että et sinne Amerikkaan voi mennä, että eihän se nyt ollut realistista, että ei susta, että semmoinen artisti ei ole oikea ammatti. Ja sit minä sanoin, että no, minä menen, piste. Ja niin menin, että olkaa jääräpäitä, vois sanoa. Älkää antako periksi, jos jotain haluatte, piste. Yes. Odotetaan tähän lopuksi vielä Kristalle oikein semmoset huutaa aplodit.